Joo, eli vähän niin kuin tieteisuskosta olisi tarkoitus hieman puhua tässä. Eli me puhutaan sitä, mitä usko on ja mitä se toisaalta ei ole ja minkälaista uskoa tänä päivänä on tarjolla. Ja tieteisusko on se uskonlaji, jota kaikkein eniten markkinoidaan meille tänä päivänä. Toki on olemassa astrologiaa, New Agea ja kaikkea muuta semmoista, mutta noin yleensä ottaen sitä pidetään vähän hömppäneen ja sitä esimerkiksi kouluissa tuoda esille lapsille ja kerrotaan, että tämmöisiä vaihtoehtoja on olemassa ja niin kuin vakavina vaihtoehtoina. Mutta tieteisusko on vähän asia erikseen. Ja sitten mä ajattelin, että siitä aiheesta mä nyt voisin puhua, koska siitä mä nyt jonkun verran tiedän. Ja syvennytään tähän aiheeseen sitten ihan iloisin mielin ja rennolla meiningillä ja asenteella, ettei mitään kurttuotsaista meininkiä, vaan ihan tälleen mukavasti. No ensimmäisenähän meidän on hyvä kysyä, että no onko usko ja tiede eri mieltä sitten? Ja jos ei ole, niin sittenhän ei mitään ongelmaa kattuu vai mitä. Ja tällä on meidän hyvä huomata, että on olemassa kahdenlaista tiedettä. On olemassa niin sanottuja operatiivisia, käytännöllisiä tieteitä, mitä mä itse kemistinä edustan. Eli esimerkiksi tutkitaan vedestä, paljonko on pH, mitä on johtokyky, paljonko on liuennutta rautaa, kuparia, onko tämmöisiä aggressiivisia kloridioneja paljon ja muuta vastaavaa. Ja siinähän nyt ei mitään ongelmia sen kummemmin tuu uskon ja tieteen ristiriitaa esiinny sen kummempia. Mutta sitten kun tullaan tämmöisiin historiallisiin tieteisiin ja ruvetaan miettimään, että mitä on tapahtunut menneisyydessä ja miten, niin tilanne on hieman erilainen. Täytyy joko arvata, tehdä valistuneita arvauksia tai sitten ollaan semmoisen luotettavan kertojan varassa, johon me luotetaan. Esimerkiksi ajatellaan, mitä Napoleonin aikoina tapahtui. Siellä on erilaisia dokumentteja, me voidaan niitä lukea ja sitten jos siellä on ristiriita, niin meidän täytyy päättää, kumpaan me uskotaan. Ja kun mennään historiassa vielä kauemmaksi, niin se aivan sama juttu. Mitä me uskotaan, mitä kertojaa me uskotaan tai minkälaisia todisteita, mitä me tulkitaan niitä, mitä me ajatellaan, mitä me arvataan, mitä on tapahtunut. Ja yleensähän usko ja tieteen erimielisyydet on näissä historiallisissa tieteissä. Mutta on tietenkin jonkun verran poikkeuksiakin, niin kuin esimerkiksi tuolla, kun Jeremian kirjassa ja ensimmäiseksi Mooseksen kirjassa verrataan taivaan joukkoa ja meren hiekaan määrää toisiinsa, niin joku paikallinen astronomi siihen aikaan on voinut tietysti sanoa, että meidän nuoret ja tarkkasilmäiset tähtitieteilijät on tutkinut ja laskenut sieltä, että siellä on vain 3000 tähteä. Tätä on järjetön vertaus. Raamattu puhuu puuta heinää. Mutta tänä päivänä me tiedetään, miten asiat on. Ja me huomataan, että Raamatun vertaus on aivan niin kuin pitääkin. Justiin oikeanmoinen. Nykyään arvio universumin tähdistä on semmoinen 10 potenssiin 22-24 kappaletta. Ja jollakin on ollut aikaa sitten laskeskella rantalinjan hiekanjyväsiä ja hän on tullut siihen tulokseen, että niitä olisi saman verran. Joten kyse oli tällöin vaan siitä, että me ei vielä tiedetty niin paljon, että me oltaisiin voitu suoralta kädeltä sanoa, että meidän havainnot tukee sitä, että Raamattu on totta, vaan meidän täytyy uskossa se vastaanottaa tai näiden kavereiden siihen aikaan. Mutta Raamattu varoittaakin, että kaikki tiedon tai tieteen nimellä kulkevahan ei ole oikeasti totta. Kuten Paavali sanoo Timoteukselle, että oi Timoteus, talleta se, mikä sinulle on uskottu, ja vältä tiedon nimellä kulkevan valhetiedon, epäpyhiä ja tyhjiä puheita ja vastaväitteitä. Ja tämä valhetieto, niin se voidaan kääntää esimerkiksi englanninkielisessä erässä kuningas Jaakon käännöksessä, se on käännetty sillä tavoin, että se voidaan kääntää suomeksi valhetiede. Valhetiede, valhetieto. Ja koulukirjathan esimerkiksi, mitä meidän lapsille opetetaan ja mihin media tukeutuu jutuissaan historiasta ja käsityksistä, elämänsynnystä ja muusta vastaavasta, niin nehän pohjautuu tieteeseen. Eli onko tämä nyt sitten tietoa vai valhetietoa? Niin siihen vähän mennään sekaan. Tässä on vielä toinen esimerkki tältä historiallisten tieteiden osalta, mikä oli aika hauska, niin mä ajattelin sen teille esittää. Eli useinhan sanotaan, että kuinka tippukivien muodostuminen kestää miljoonia vuosia, että jos te olette käynyt joskus tippukiviluolassa, Suomessa niitä valitettavasti ei oikein ole, mutta tuolla muualla maailmassa, ja teillä on voitu varoittaa, että älkää nyt vaan sitten koskeko niihin kiviin, ne on miljoonien vuosien aikana siihen muodostunut, ja sitten te voitte yhdessä sekunnissa ne hajottaa. Sitten ei hyvä heilu. Ja tässä on esimerkki tämmöisestä turistiatraktiosta, niin kuin Karlsbad-luolat. Vuodet 1924-88 siinä sisäkäynnin luona oli kyltti, jossa luki, että tämä on ainakin 260 miljoonaa vuotta vanha tämä luola. Kyllä on vanha. Ihan kaikki se vanha. Täällä on todella historian siipiä havinaa. No, 88 teksti muutettiin 7-10 miljoonaa vuotta. No on vanha vieläkin, tosi vanha, tosi vanha.
No, talomies huokaisi vuonna 1990 ja meni muuttamaan tekstin 2 miljoonaan vuoteen. Ja 1993 vuonna hän kyllästyi muutoksiin ja poisti koko kyltin. Ja mistä tämä johtuu, niin vaikka jotkut arvioivat, että tämmöisten tippukieliluolien syntyminen se kestää ikuisuuksia, niin esimerkiksi tämmöinen kaveri kuin Jerry Throat, joka tässä on ollut lähteenä, niin kertoo, että miten automaattikameroida hän katsoo, kun tämmöiset tippukivet kasvaa jopa 10 senttiä ihan muutamissa päivissä. Elikkä ei nämä luolat loppujen lopuksi niin kauhean pitkään kestä välttämättä rakentua. Jos se olisi ollut sillä miljoonia vuosia, se olisi kasvanut täyteen jo aikoja sitten. Ja jos me yleensä ajatellaan tiedettä, siellä on monet pitää ainoina eksakteina tieteinä logiikkaa ja matematiikkaa. Ja siinäkin kohdassa Jumala on sanonut, että joskus 1 + 1 ei olekaan 2, vaan se on 1. He 2 tulivat 1 lihaksi. Sitten on fysiikka ja kemia, taloustiede. No, maailman parhaat taloustieteilijät oli niissä pankeissa Wall Streetillä, jotka meni nurin tässä justiin muutama kuukausi sitten. Meteorologia, ja sitten jos me tuossa mietitään vähän eteenpäin, niin kun vähenee tämä eksaktisuus, eli tarkkuus tänne päin mentäessä, niin mihinkäs antiikin historia ja vaikka evoluutioteoriat sitten tässä kuuluu. Minun mielestäni ne sijoittuu tuonne aivan häntäpäähän. Esimerkiksi Kreikan historia. Ariel Levson-niminen kaveri, hän on kirjoittanut esimerkiksi semmoinen kirja kuin Israel, luvattu maa, ja on arkeologian ammattilainen, 10 vuosia Israelissa toiminut näillä aiheilla, niin ottaa esimerkiksi Kreikan pimeän aikakauden, joka olisi semmoinen 1/3 vuosituhannen mittainen pätkä. Ja se sijoittuu tuonne ajalle noin 3000 vuoden päähän meistä. Ja meillähän Kreikan historiaa yleensä tuodaan esille tiedetään lehdissä, televisio-ohjelmissa, elokuvissa ja muissa, että se on ainakin semmoista historiaa, jonka me tunnetaan aivan hirveän hyvin, että sieltä Sokratikset hyppii ja Aristotelet sun muut kuvia filmeille, että tämä juttu me tiedetään justiin. Ja kuitenkin tästä kaudesta 1/3 vuosituhannen mittainen kausi, 3 vuosituhannen päässä, vajaan 3000 vuoden päässä meistä, niin sitä kysellään, että oliko sitä edes. Toiset sanoo, että kyllä, ja toiset sanoo, että ei. Ja kuitenkin Ariel Levson esimerkiksi on sitä mieltä, että tämä koko aikakausi on keksitty ihan vain sen takia, että me voitaisiin venyttää näitä Egyptin kronologioita mahdollisimman kauan, joka perustuu yhteen lähteeseen käytännössä semmoiseen kaveriin, joka oli egyptiläinen nationalisti, joka halusi osoittaa, että Egyptin historia on sitten muuten maailman mahtavinta, ulottuu tuonne kaikista kauemmaksi ja siellä on komeimmat muistomerkit ja faarot ja muut vastaavat. Hän oli tarkoitushakuinen henkilö, mutta häneltä ainoastaan löydettiin oikeastaan näitä hyviä päivämääriä, mitä voitiin sitten käyttää. Siellä oli vuosilukuja. Yleensä siellä kirjoitetaan historiankirjoissa, että kuningas Jermun 13. hallitusvuotena tapahtui sitä ja tätä, ja tänä päivänä sitten historian tutkijoiden ongelmana on miettiä, että no koska se kuningas Jermu nyt sitten olisikaan elänyt, ja se ei olekaan niin helppoa selvittää. Tästä lähteestä löytyi niitä vuosilukuja, mitä esimerkiksi Kreikan historiassa ei ole tarjolla. Ja sen takia Kreikan historia on jouduttu laittamaan tuommoinen pimeä aikakausi, jotta saadaan venytettyä sitä, jotta se sopii näiden venytettyjen Egyptin kronologioiden kanssa yhteen. Eli että kun te luette vaikka sieltä Egyptin faarausta, joka on elänyt niin ja niin monta tuhatta vuotta sitten, niin hieman epäilisin, että jos ei nyt kuitenkaan välttämättä oikein ole tietoa, vaan valistunut arvaus, eikä edes välttämättä hyvä sellainen, koska se on ristiriidassa Raamatun aikamittausten kanssa, tai mitä Raamattu kertoo.